Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin. Taas mennään ja mennään pointsilla, mennään lujaa, mennään kovaa, tehdään ihan mitä vaan ja tästä format sitten ja 3-4-1-2, me otetaan se ja kokeillaan nyt korkeita reitingejä myöskin, koska miksei, se olisi 109-195, jompikumpi niistä olisi niin aivan mahtava saada, nimittäin 193 mun ennätys. Se on saanut pari kertaa, mutta 194 on jäänyt vielä unelmaksi, niin ehkä tänään sitten. Ja tota, saadaanko tämä 341.2 tykkäystä forman takia totta kai. Tilaa myös kanava, jos olet vielä uusi täällä, ja koko Foodraft-soitosta videon kuvauksessa. Ja hei, viime jaksossa me päkättiin tota noin niin loistavat palkat, siis oikeasti loistavat. Et tsekkaa se, jos sä vielä missasit sen. Mutta nyt kuitenkin tästä uutta draftia vaan rakentamaan. Kyllä, kyllä. Elikkä kapteenia ihan alkuun, ja tänne me saadaan Bale. Se on kova alku, Man of the Match Bale 94. Se kelpaa, ei ole toty Messi tai toty Role tai mikään semmonen, mutta tää on kuitenkin kova kortti, joten en valita ollenkaan tosta alusta. Sitten eka strikeri, ja tänne me saadaan, otetaan toi Siro Immobilen 87 informi. Siitäkin toki on totsikin, mutta en jää nyt sitä venaamaan. Sitten toinen hyökkääjä, tähän tulee Higuain. En tiedä kumpi on fiksumpi. 93 Higuain, joka on niinku rating vuosta paras, vai sitten 90 rated Inzaghi, joka on prime, ja jolla Higuainin kuva by the way tällä hetkellä, koska perus glitchi, mikäpä muukaan. Hetkonen, miten se on muuten? Joo, ei mitään, unohtakaa. Niin, no siis kuitenkin, tota noin, niin siis tässä on se, että taas niinku linkit kunnossa, verrattuna niinku Higuainen, niin Inzaghi linkkaa paremmin. Mut sit taas, jos pyrkii 194, niin se rating on kyllä pirun tärkeä. Mielenkiintoinen tai mielenkiintoiset valinnat. Mut Higuainistakin on Tots, mikä on parempi. Mä otan itseasiassa Prime Inzaghin. Siinä on ainakin yksi linkki sitten, tai linkkaa niinku kaikki. En tiedä onko fiksu vai ei, mut katsotaan. Kämiks me saadaan Tots Hames. Se mun on pakko valita. Kriis mä toki linkkaisi paremmin, se on lalikaa ja näin poispäin, mutta Tots Hames, 94 overall, se on pakko valita, kyllä. Sitten vasempaa laitaan me saadaan loistavaa Lemar. Pakko valita. Riperikin on kova, mutta sitten on se parempi se Festival of Football, mutta siis 92 Lemar LMX on tosi kova, kun tänne ei voi tulla mitään rolleja tai mitään, kun role on niinku LV tai strikeri, mutta siitä ei ole LM-kortteja kaiketin ollenkaan, niin tänne Lemar on erittäin priimaa. Et nyt meillä on Lemar ja Bale laidoissa, ne on hyvät. Sitten vielä Messi ja Rolle myöhemmin, niin avot. Ja tänne sitten Toty Kanté edelleenkin pakko valita, vaikka ei linkkaakaan. Tai linkkaa se Lemari joo, mutta siis 95 rette Toty, se on pakko valita. Ja siihen kaveriksi Toty Modric, yes kyllä! Toty Modric, tää menee nyt niin hyvin. Tää menee nyt niin hyvin tää alku, että meillä on niinku Bale, Lemar, Immobile, Inzaghi, James, Kanté ja Modric. Okei, kaikki ei linkkaa täydellisesti mitenkään, mutta tässä on hyvä startti siltikin, ja paljon valintoja vielä valitsematta. Tää voi kusta edelleenkin, mutta tää alku on kyllä erittäin priimaa. Sitten vaan ekaa topparia, Toty tai Tots, Ramos tai Tots, Pique tai joku vastaava olisi ideaali. Okei, tähän ei tule Grandqvist, okei, valitaan se, 90 overall, pakko valita. Ei linkkaa mitenkään, mutta tähän tulee joku parempi lali, yes, Tots, Pique. Okei, joo. Meillä on tässä valioliikaa, jos Company tai Vertonghen, mutta kyllä tää lalika on fiksumpi ottaa niinku Tots, Pique ehdottomasti. Eli se on nyt hoidettu. Jos noita vaihtaa, se on sama, mutta okei, vaihdetaan nyt ihan vaan, koska miksei. Ja vikatoppari, tähän se Ramos sitten. Tots kodin, Toty bo- ui vitsit! Tää menee liiankin hyvin. Toty bonus totta kai on Toty, mutta nyt mä kyllä valitsen ton Kodinin, koska siinä on myöskin niin hyvä linkki. Tää ei ole Kodinin paras kortti, siitä on toi Festival of Football 95, mutta tää on myöskin erittäin hyvä. Erittäin hyvä lappu ja ratingiposta hyvä ja linkkaa Lemari ja kaikkea. Ja Veskaks sitten, ehkä Dehea tai Tots Dehea, pakko valita, se on linkki Pikeen. Kyllä, meillä on nyt 94 rating, 76 vaan Kemi. Sitä pitää saada paremmaksi, mutta tää on alkanut hyvin. Huhhuh, tää voi oikeesti olla se. Tää voi oikeesti olla se mun paras drafti ikinä. 194 me tavoitellaan. Tuleeko Kemi kuntoon? En tiedä vielä, me tarvitaan vielä paljon. Mut ehkä hyvä, että mä otin tuon Inzaghin kuitenkin, että se auttaa linkeissä verrattuna se Higuain tuskin linkkaas kovinkaan hyvin. Otetaan tähän Tots Ter Stegen sitten vaikkapa. Okei, ei. Otetaan Schillesen, koska siinä on. Ei, kun otetaan Moja, se on Atletico ja Spanski, linkkaa molempiin Kodini ja Pikehen hyvin. Se boostaisi nyt jo 85. Pidetään vielä Moja avauksessa. Anteeksi, Adan. Sanoinko mä kaksi kertaa Moja? Mä tarkoitin Adania. Adan, se on Adan. Atleticon uusi hankinta tuota Real Betisistä. Adan. Koitetaan nyt muistaa. Adan. Okei. Eteenpäin, sanoo mummo lumessa ja snipuks unes. Me tarvitaan Ramosia vielä. Tänne tulee Inform Miranda. Okei, valitaan se, kun ei tässä ole mitään parempaakaan. Nyt joku lalikatoppari, joku kunnon Ramos. Okei, ei. Vitsi, toi meidän yksi toppari. Se kusee vähän hommaa. Meillä on Grandqvist siellä. Eikä tässäkään ole mitään lalika. Ai herra jestas. Tää voi nyt kusta ehkä jo.
otetaan nyt Kulam tohon. Ollaan vielä optimistisia, mutta vähän pelottaa sieltä, kun me kemiakuntoon. Matuidi tulee tänne, joo, otetaan se 91 overall. Jos sen heittää tohon, okei, okay, jos laittaa Mirandan tonne, nyt se on 88. Ei sekaan vielä mikään ideaali missään nimessä, mutta se on taas tai pikkusen parempi. Pikkusen parempi chemistry. Sitten tänne me saadaan Isko, Rakitic. Rakitic on parempi, koska se linkkaa yhtä hyvin Modriciin kuin Isko. Plus Iskosta on parempia kortteja, se on 98-97, jompikumpi ainakin löytyy. En muista, onko molemmatkin peräti. Mutta jos otetaan tää Rakitic kuitenkin 88, on tästäkin toki parempia Rakiticin kortteja, mutta Iskosta on niinku ihan hullusti eri kortteja, niitä Festival of Football-versioita. Niin Rakitic tohon, sen kun heittää Kamik, se on, nyt on 93 chemistry, se on jo parempi. Se on jo ihan jees, ei vielä ideaali. Esimerkiksi Lalika hyökkäjä olisi niinku erittäin bueno, Tots Messi vaikkapa. Meillä on 92 rating, se ei vielä riitä, mutta toisaalta pitää muistaa, että meillä on mitään Messiä tai Rolleja, niitä voi hyvinkin tulla, ne voisi niinku nostaa ratingia entisestään. 93 chemi. Tää on hyvä pohja, mutta tää vaatii vielä paljon ennen kuin tää on niinku valmis. Mitä seuraavaksi? Mitä? Ei vitsit, hopeita, okei. Onks meillä tässä mitään hyvää hyödystä liigaa? Ei, otetaan sitä vaan ratingista takia vaikka tää kaveri. Kempo Ekoko, okei. Ja sit vika subi, tähän jotain hyvää, joo, jotain hyvää tulee. Okei, okei, otetaan Tots Javi Martinez varmaan tänne sitten. 92 overall, ihan jees. Ei mikään vai Carvajal voisi ottaa kyllä tossa topparina, mutta kun mä en, hetkone, mennätkö, jos mä saan Lalika hyökkääjän, se nostais kyllä aika hyvin. Lalika strikeri nostais, se olisi niinku itse full chemillä, ja se nostais Rakiticin full chemillä, se olisi niinku 99 chemi sit kaiketi. Tai 98 vähintäänkin. Joten mä en ehkä enemmän luota, sit mä saan vai luotanko? Otetaanko me Carvajal? Pakko ottaa tuot Javi Martinez, pakko riskeeraa, kun niinku muuten me voidaan kusta toi rating. Joo, pakko valita Javi Martinez, että mä saan niinku ratingia tarpeeksi, tai ainakin yritän saada niinku nyt on 91 rating vaan, voi vitsit. Voihan räkä, eikä tännekään tuu mitään niin spessua. Inform Quadrado pakko valita, enää 4 valintaa, ei vitsit. Tää alkoi niin hyvin, kaikki oli niin kauniisti aseteltu. Mut sit tää vaan niinku lyhistyy pikkuhiljaa, Schmeichel. Ei, älä nyt kuse. No Douglas Costa, okei, okay, onko se enää mitenkään hyödyllinen. Valitaan se nyt kuitenkin, se olisi Matuidin linkki. Itse asiassa jos mä vaihdan Mirandan tonne, laitan Matuidin tonne. Vaihdan noita, vaihdan tänne. Nyt se on 97 chemistry. Okei, eli se auttaa. Nyt on kemi paljon parempi. Mutta edelleenkin reitti. Kai tää sitä 92, jos mä vaihdan tämän penkin kuntoon. Kai tää 92, noin nyt on 92 rating. Nyt nää 2 valintaa. Meiltä puuttuu Rolle ja Messi. Multa puuttuu aina niinku Rolle ja Messi, kun mä kokeilen korkeata ratingia. Kaikki muut löytyy, mut Rolle ja Messi puuttuu. Jos tulee Lalika manageri, se boostaa 1-2. Se boostaa vaan 2. Jos tuo seria, se boostaa vaan 2. Eli tää ei oo siltikään mikään ideaali. Oo, oh, mietitäs. Otetaan nyt tää toka vika valinta. Come on. Tots Kolarov, okei. Okay. Se on ihan jees, mut se täällä auttaa tarpeeksi. Voi. Quadradon tilalle. Ei oo vielä 93. Ei se tästä millään nouse 2 enää kaiketi. Vika valinta, please. Ois joku spessu. Se on joku hyvä. Se on Marcelon Festival of Football-kortti. Ei taida riittää Marcelollakaan kuitenkaan näihin kekkereihin. Tää olisi myöskin Partsakli, joka olisi toppari. Mutta kun meillä ei ole esim sitä, mikäs hän nyt on. Toi. Meillä ei ole sitä Buffonia, valitsin Dehean, niin ei tää Partsakli kautta tarpeeksi kaiketi. Se boostaisi Mirandan kemiä. Se boostaisi Matuidin kemiä. Mut se laskis tota noin Mojan kemia ja eli se ei oo hyödyllinen, se ei auta mitään. Se on sitekka full chemia. Joo, se nostais joitain laskisille. Otetaan sitten Marcelo vaan. Pakko ottaa se, okei. Onks tää 93? Ei taida olla edes sitäkään vai? Joo, ei. Vitsit! Yritystä oli, mutta ei ihan riittävästi. Saanko mä tästä mitenkään enää kemiä ylöspäin? Mä en ainakaan mitään, Dehekin mä olisin -3, joo. En mä tästä niinku ite keksi mitään kemiboostia sinänsä. Jos noita vaihtaa. Ei, toi on okei. Okay. Mä en tiedä miten mä en tota huomannu, okei. Okay. Varmaan joku tota huutelikin jo aikaisemmin, mut okei. Okay. Eli nyt meillä on se full kemi, mut 92 rating, vitsit. Immobilella ei riitä, Mojalla ei riitä, mutta tota, jos mä otan Dehean tonne, eikö nyt se on noin paljon miinusta.
Mä käsin, jos niinku voin toimia niinku Dehean kanssa, mä olisin toivonut kunnon manageria, mutta ei sekä, ei. Joo. Tää on 192. Tää on hyvä drafti, loistava drafti, mut ei riittävän loistava kuitenkaan 194. Ihan hyvä yritys kuitenkin, tosta vielä manageria, ja sitten täällä ei ole niin paljon edes väliä, onko täällä mitään hyödyllistä edes. Onks Kosta 9 vai se on 10 valmiiksi? Auttaako mikään manageri ollenkaan? Vastaus on, että ei. Otetaan vaikka tää sitten, tosta noin 192 food drafti siis. Yritystä oli, mutta ei sit ihan riittänyt kuitenkaan tarpeeksi. Mut joo, ihan ok, tai tehtiin hyvä drafti, mutta ei kuitenkaan päästy tavoitteeseemme. Vielä nopeutena instructionit kuitenkin kuntoon, ja penkkikin on huikea, että löytyy kuitenkin niinku heittää Baileyä ja tota Kantteja ja Hamesia ja kumppaneita. Mä otan ainakin heti kentälle ton Immobilen tilalle Baileyn ehdottomasti, vaihdan noita päittäin, ja sit mä otan varmaan myöskin Kantteen tohon Rakititsin tilalle, vaihdan noita päittäin. Eli teen kaksi vaihtoa heti, ja sit on vielä Hamesia tai jotain niinku, jos haluaa käyttää myöhemmin, niin ihan miten haluaa, mut joo. Vielä nopeita noin takaisin kuntoon ja ne instructionit eikä noin ja no enin Kante pois tietysti, täällä oli Kamina toi Modric ja sitten vielä sit vielä noita vaihdetaan päittää ja Immobile tonne oikealle, niin nyt on kunnossa. Sit vielä tosissaan CM stay back while attacking ja tota Cammy stay, hyökkäät getting behind the press back, ne on valmiiksi, Cammy stay forward ja laiturit getting behind, noin ja toi on valmiiksi, kyllä. Ja tavoittele voitto totta kai, että niinku tota noin niin. Niin hyvä drafti, että kyllä niin koskeva voittaa ton drafti putkeen. Joka tapauksessa seuraavaksi lähdetään tsiikaamaan, että mitä niissä peleissä oikein käy. Ja päivän ehkä vastustajan tuli sitten, se on 4-3-3 toinen variaatio, oli 9-8 Suoresia, Hero Messiä, Deulofeu Scream kortti, Kroosin informia, David Silva, Rakitic, Pique, Alba, Varane, Roberto sekä Ter Stegen sekä La Liga ja sitten pikkusen Valioliiga, oikeastaan pelkästään Silva. Ihan jes, tai 192 food draftin kova ratingin puolesta, on toi niinku pelistikin aika hyvä drafti, et niinku, ei musta tiedä mikään ihan paras, mut on toi kova kuitenkin. Mulki on 192, mutta mulla oli kuitenkin parempi niinku pelaajan puolesta, ja me skipataankin tässä pelissä aika paljon maalia, nimittäin tää peli päättyy. Mutta näette kohta miten se päättyy, eli aikana Bale iskee 1-0 ja sitten viimeinen maali tulee seuraavaksi, elikkä tää peli päättyy loppujen lopuksi niinkin paljon kuin 15-0. Ja tää pelas koko peli vieläpä niinku, et ei toi tehnyt omia maaleja tai mitään niinku typerää, vaan se pelas, mut ei se vaan pärjännyt, että pistinkin tästä Twitterin kuvaa, et seuraava Twitter, jos haluat niinku nopeammin tästä infot, niin @snipuxhd linkki videon kuvauksessa myöskin, mut siis 15-0 eka peli. Aika suvereni, vaikka itse sanoinkin, että tota noin niin, ei hirveesti ollut vaikeuksia tossa, ja edetään tokalle kierroksella, päivän toinen vastustajamme saapuu tässä kohta. Mä en tähän jumittumaan heltikä sen takia, että mä niinku otin tossa, mä otin tosta kuvaa tosta tuloksesta ja näin poispäin, mutta tota noin niin, oli kyllä aikamoinen ekapeli, varsinkin toi meidän Man of the Match Bale oli ilmiläkäs, teki joku, mitäköhän se teki, ehkä 6-7 maalia about. Ja joo, sit tulee tänne näköistä jengiä vasta, se on tota Tots Mbappé, Crespo, LF-nä, okei, 97 Cavani, Tots Busquets, Toti Modric, Inform Kroos, Janetti, Azpilicueta, Alonso, Loris sekä Roberto. Ihan jees, melkein Fulkemi 91 rating myöskin. Mennään kuitenkin tästä johtoon, eli siellä on tota noin Inzaghi tyhjissä, palataan siihen sweaty maalia 1-0 tilanne. Tosissaan Inzaghi päätti pitää kentällään tota Immobilen informia. Mä tykkään ihan Inzaghista, siis okei, sen statsit tämän primingin on aika heikot, että siitä löytyy niin kuin 7-9 pace, 91 shooting, 83 dribbling, 65 fysiikka, tai mitenkään spessua. Ja tupla kommentaari, mutta jotenkin, en mä tiedä, tää ei oo mun mielestä siltikään mitenkään huono in-game, että tää on maalintekijä, tää sijoittuu pirun hyvin, että sen sijoittuminen on 96 ja finishing 95, tää viimeistelee tyyliin kaiken musta tuntuu ja sijoittuu hyvin, että tää on niinku, tää osaa tehdä maaleja, ei tää mikään erikoisen niinku kaunista futista pelaava pelaaja on missään nimessä, mutta jotenkin toi oli hauska pelata kuitenkin, mutta silti se juttu tässä draftissa oli toi Man of the Match Bale, se on vaan niinku ihan sairaan kova pelaaja, että yksi pelin parhaista laitureista kautta hyökkäjistä, että siitä löytyy 99 pace ja 95 dribbling ja 86 physical, 92 passing, 97 shooting, että niinku aivan laittoman hyvä kortti. Ja vaikka se onkin vaan kommentoida weak foot, jos oikein huomaa silleen niinku, että en mä tiedä, niinku se tuntuu enemmän 4 tähdeltä ehkäpä. Tässä Modric ja Inzaghi jälleen kerran pelaa yhtä ja Inzaghi sijoittaa varmasti tolpan kautta tilanteeksi 4-1. Meillä oli kova food drafti ja tavoitteena oli vain ja ainoastaan voitto. Voitaanko me koko drafti vai ei? Se paljastuu myöhemmin, mutta kuitenkin tästä Inzaghi iskee jälleen kerran uuden maalin. Ja Gangnam Style, mikäpä muukaan, 5-1. Sitten 6-1, taas Inzaghi tekee hyvää, siis se liike on kyllä huikeeta. Tosta vielä Baleylle ja Bale sitten viimeistelee. Viimeistelee varmasti, kyllä. Että meillä oli niin hyvä hyökkäys, ettei paremmasta väliä.
Mä myöskin tykkään tosta Fof Lemarista erittäin paljon, että se on kyllä kova L. Mä oon sitä pari kertaa pelannut ja se on kyllä kans taattua laatua. Silläkin on vaan 2 tähden weak foot, että se on heikko kohta. Mut kyllä se pelasi aika hyvin ja varsinkin tuossa ekassa pelissä iski, sekin iski joku 3 tai 4 maalia, mutta toki se oli 15-0 muutenkin, että onko se mitään väliä, ei sinänsä, mutta kuitenkin teki varsinkin siinä aika hyvin maaleja. Edetään välierän tässä sitten seuraavaksi, tämäkin on aika helppo peli, että Bailey ja Inzaghi molemmat 10.0, täysin ansaitusti, että tämä päättyi 7-2 ja sitten välierän vastustajamme saapuukin sitten täältä näin, se on 4-3-2-1, siellä on 9-9 Eden Hazard, se on aivan laittoman hyvä kortti, Lukakua, Mane, Lallana, Paulinhoa, Iniesta, Varane, Ramos, Pique, Janetti sekä Yashin. 9-3 reitti, mutta valitettavasti vaan 9-9 kemi, että toi pääsi lähellä 9-3, mutta ei kuitenkaan ihan, että sama kuin me, ei kun niin, ei meillä ollut, ei kun jo oli meillä full cam, niin kuin mä katsoin, kun mulla on nyt 9-4, kun mä kuvan tätä nyt, tässä on niin kuin tää drafti mulla auki. Nimittäin mitä mä tein pelissä sit myöhemmin, mä otin laitoin Dehean, Adoninkaan meillä on niinku full cami, mutta mä sit laitoin myöhemmin Dehean maaliin, koska se vali niin paljon parempi, että Tots Dehean, sit meillä oli 9-4, mutta mä sain tästä kuitenkin 192 niinku tallennettua sillä ja näin, mutta mulla on niinku myöhemmin Tots Dehean alusta asti kentällä, koska se vaan on niin hyvä ja en vittu käyttäisi yhtä vaihtoa, että mä sit käytin mun vaihdot Baileyin ja Kantea ja välillä käytin myöskin Hamesin Totsia, välillä en, se vähän riippuu, että oliko tarvetta vai ei. Mutta tää välierä on aika vähän tiukempi peli, että vaikka heti 3-1, niin toi tulee kuitenkin sieltä, niin tekee comeback, että eka kaventaa 2-3 ja sit tulee myöskin tasoihin, tässä on vaparikoja, mä kyllä ties mitä toi yrittää tehdä, mutta silti en puolustanut kunnolla ja sieltä tulee maalia 3-3. Eipä siinä, puolusti huonosti, joten ansaittu maali siinä mielessä. Mutta sitten kuitenkin 4-3 maali, Douglas Costa löytää tilaa ja heittää sen finessen sinne verkon perukoille, kyllä vain. Ja seuraavaksi sitten. Mitäs sitten tapahtuu, niin 5-3 maali joo, eli sieltä pelataan Hamesille, itseasiassa Hames ei, joo, se pääsee tuohon väliin, toi vähän hätiköi tuossa alakerrassa, Hames pääsee syöttöön väliin ja viimeistelee sitten varmasti, mutta peli on vielä ohi, nimittäin toi tulee edelleenkin ja kaventaa tilanteeksi 4-5, eli pääsee jälleen kerran Hazardilla läpi ja niin varma viimeistely, mutta kuitenkin peli päättyy 5, ja otetaan tästä voitto kotiin, se on hieno juttu se, edetään full draftina, onko toinen voitto putkeen kyseessä, se nähdään ihan kohta, eli arvoisa finaalivastustajamme, viimeinen vastustajamme saapuu vielä tässä. Siellä on niin ikään 3-4-1-2, 90 rating, 93 chemistry. On Tots Levaa, Tots Wardia, Hamesia, Vidalia, Toti Kantea, Pedro, Azpilicuetaa, Kimmichia, Deheaa. Pari pelaa aika reilustikin off-cam, mutta ihan ok kokonaisuus kuitenkin. No hyökkäjät on hyvät ja Toti Kevin totta kai huikee, Azpi ja Pedro ja Dehea laadukkaita kavereita. Mut pari paikkaa oli vähän silleen niin ja näin. Mut me mennään kuitenkin johtoon, Inzaghi iskee heti alkuun. Mut me myöskin skipataan tästä pari maalia, että muutetus gameplaystä liian pitkä, elikkä toi tulee tasoihin, sit on johtaa yhtäkkiä 5-3, mut sitten Bale kaventaa tässä tilanteeksi 4-5. Ja me tullaan vielä tasoihinkin tässä finaalissa, elikkä 5-5 on sitten, en muista kenenkään se, olisikohan Balein, Bale tekee liikettä, kyllä sinne pelataan ja sitten Bale viimeistelee, kyllä, 5-5. Mut valitettavasti nyt ihan rahkeet riitä koko Fooddraftin voittoon, vaan toiset iskee viimeisen niitin 6-5. Hames, kova veto, eipä siinä. Elikkä tää finaali myöskin päättyy 6-5 lukemiin. Todella tiukka matsi, 11 maalia finaalissa, GG. Että ois voinut mennä kumminpäin, vaan tolle pomppi ehkä pari palloa sille vähän miten sattuu, mutta silti ei mitään purnattavaa tai mitään, että toi oli hyvä pelaaja, ansaitsi voittonsa, joten joo. Meillä oli kova tiimi, mutta nyt se riitti kuitenkin vaan finaalipaikkaan, mutta ei finaalin voittoa valitettavasti. Parempi on niin ensi kerralla tai parempaa peliä, ei se ehkä onnistaakin kuitenkaan lähtökohtaisesti, mutta joka tapauksessa lähdetään avaamaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jos sellainen Fooddraft sitten tällä kertaa, pelit meni ok, mutta se finaalihävi on aina niin kuin totta kai ikävä juttu. Eli tosissaan tää oli niinku lähtöasetelma, että mä laitoin Dehean enkä Asenhoa ja noin, ja anteeksi siis ei Asenhoa kuin Adania, se olisi viimeksikin Asenho. Mä jotenkin en koskaan muista Adania, mä en tiedä mikä siinä on, mutta joka tapauksessa Adan on se veska, okei, chill, siellä kommenteissa. Ja sitten in-game vaihdoin vielä Baileyä tonne ja vaihdoin noita päittää ja sitten Matuidi vasemmalle ja niin sitten tonne Kante. Oli kyllä kova tiimi in-game, että tiimipiikki ei laita mitään, että oli toimiva tiimi, mutta ei sitä rahkeet värittänyt finaalissa aivan. Ja toi eka peli 15-0, aika outo. En muista koskaan voittanut noin iso luvuin.
Mut me saadaan täältä 15-25K paketit. Okei, se on ihan ok, tuisko jotain totsia tai foffia kenties palkinnoista. Viimeksi tuli totsia, se on aika loistava totsi myöskin, että kannattaa tsekata se jakso, jos olet vielä missannut sen. Mutta kuitenkin tästä tekee tämä 15K-packi, come on, jei, palkitsemat jollain hyvällä kortilla. Sieltä tulee EP, tuleeko taulua? Ei tule taulua valitettavasti. No mä toivon, että se toinen paketti on vähän parempi. Eli tää tulee re-pelaaja, se on Cammy Mexico, se on kuka? Pizarro 85 Pace, tätä onkin aina halunnut, kyllä. Kyllä. Sitten me saadaan myöskin tuota Okbonnaa. Joo, olisiko se arvokkaampi non-reopala? En mä tiedä, mutta italialainen kaveri korkea reitti. Joo, mä ajattelin, että toi voisi myydä ja kyllähän se pikkusen myykin. Eli tonni 700 kenties, saakohan Okbonnasta se, ei, pistetään tonni 500, myy ainakin sillä käytännössä niin kuin varmasti. Mä myöskin tsiikaan noi hopeet tosta, varsinkin tää on tuolla Hollannin liigasta ihan pikaa. Ei saa kyllä tostakaan mitään pahemmin hilloa ja miten sitten tää toinen kaveri, tuskinpa tääkään myy. Joo, ei, sit kontraktit siitä vaan veks, noi turhat ja samoin fitness ja noin ja noin ja noin ja noin, noin tai sit täysin turhat, että noin tosta noin discardilla vaan ja loput sitten klubiin, kyllä, ja sitten tota premium code playersin kimppuu vielä, come on, ei tästä jotain parempaa, anna mulle taulut, anna mulle joku tots tai festival football kortti, let's go, ei tuu taulut, no okei, okay, eli nyt ei tullut mitään palkintoa. Tehtiin hyvä drafti, päästiin finaaliin asti, mutta palkinnot on ihan täyttä roskaa. Tää tulee tota noin, niin Milner, kyllä vain. Liverpoolin laitapakki, ei mitään sen spessumpaa. Milner, Amrabat ja sekä toi Barcelona ostos Lenglet on meidän re-pelaajat tällä kertaa. Okei, sitten nää hopet vielä tsiikauksen. Donis ei myy mitään ja mikäs on sitten Sukhovin laita, että onko tällä arvoa vastaushan siihen on, että ei oikein. Mä myyn tän silti tässä, kun tää on duplicate. Eli 350 coinsia, huikeista rahoista puhutaan joo, eli nyt ei tullut kyllä mitään palkinnoista, mutta ei sitä aina voi tullakaan mitään. Et joo, tämmönen full draft tällä kertaa, tota, drafti oli erittäin jees, oli kiva pelata myöskin, miksi se toi mennyt klubiin? Noin, oli erittäin jees kyllä tuolla draftilla, että niinku oli hyviä pelaajia, vähän uusiakin pelaajia testissä ja vanhoja toimivia pelaajia myöskin, joten joo. Mutta sääli vaan, että ei sitten tota finaalia voitettu, mutta kuitenkin. Tää oli tässä, jos sä dikkasit kai myöskin tykkäsit, tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä koko Foodraft-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niinkään tsekata ja klikata. Seuraa mua myös Instagramissa ja Twitterissä, linkit videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!